Hei tervis ystäväni. Hei. Mitä oikein itket täällä? Minulla on nälkä. Älä ruikuta siinä. Otahan tuosta. Ui. Tämähän on paperia. Ja hieno ja hyvän makuinen. Eikö olekin? Tiedätkö, minä olen itse sen piirtänyt. Tulehan mukaan, niin näytä mistä niitä saa. Tulehan katsomaan, kun minä piirsin nimittäin hienolla kuvanpiirtämisohjelmalla tälle kauniille läpyskälle, eli läppärille, tällaisen jatimatikin, missä on kukkia. Ui, onpa hieno. Minä haluan tuollaisen. Minä arvasin sen. Tiedätkö mitä? No. Painaja.fi hoitaa sen puolestamme. Minä painan vain tuota nappia ja läpyskä kiinni ja sitten vain pim pom. Kukahan siellä on? Kuka se tähän aikaan? Merkillistä. Twiu, twiu, twiu. Poliisi! Ei vaan. Ponteva lähetti DMP:ltä. Aha. Tässä tilauksenne. Voi vitja! Onpa hieno! Eikö ole? Ja juuri sellainen kuin itse piirsin. Kokeneen, että se toimii. Ammun muutaman variksen. Kuole senkin lähetti. Oi, oi. Voi vitja! Toimiipa mahtavasti. Voi vitja! Nyt meni kyllä järkikin. Mutta saisikohan täältä tilattua yhden vastanäyttelijän paperista? Tilaa niitä hyviä hampurilaisiakin. Hyvä idea. Tiedätkö mitä? Tämä on helppoa kuin pipon pyörittäminen. Pyöritä pipoa. Terveisiä.